Keskeiset tavoitteet tälle arviointi- ja seurantatyölle on se, että tuotetaan sellaista tietoa, jota voidaan käyttää sosiaali- ja terveyspalvelujen kehittämiseksi maakunnissa. Ja toisaalta tuotetaan tietoa, jota hallinnollinen ja poliittinen päätöksenteko tarvitsee päätöksenteossa. Ministeriöissä on kehitetty malleja, joilla edetään ja luonnostelleet prosesseja. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on tehnyt luonnoksia siitä, minkälaisilla kriteereillä, minkälaisia asioita tullaan arvioimaan ja minkälaisessa aikataulussa ja kenen toimesta. Me tulemme lähiaikoina kiertämään maakunnissa maakuntien suunnittelijoiden ja kehittäjien kanssa, joiden kanssa käydään keskustelua kriteereistä siitä, että minkälaisella prosessilla me saadaan luotettavaa tietoa ja arviointi on sellaista, että se on sovellettavissa heidän päätöksentekoonsa ja heidän kehittämistoimintaansa. Arviointitehtävän onnistuminen edellyttää vahvaa yhteistyötä tutkimuksen kanssa sekä Terveyden ja hyvinvointilaitoksen sisällä että yhteistyössä tutkimuslaitosten ja yliopistojen kanssa. Ja tässä tulee olemaan paljon työsarkaa kaikille. Näin suuria kokeita, joissa uusi järjestelmä käynnistetään aika tavalla eri pohjalta, mihin aikaisemmin on totuttu, ei ole Suomessa aikaisemmin ollut tutkittavissa.